nyt satunnainen matkailija on tullut päättämään viimeisen maallisen vaelluksensa tänne Itäsuolen havukruunaamattomaan alapäähän, näihin onnellisen ja yhtenäisen Suomen kansallismaisemiin. Olen saapunut kolille. Täällä on vettä, täällä on puita, täällä on puita ja vettä. Nämä tunteet voi tiivistää ehkä vain runon keinoin. Runon on kirjoittanut kansallishuutaja runoilija Läjä Äijälä. Ja se löytyy 7-tuuman ääretön joulu runokokoelmalta, joka on kirjoitettu vuonna 1982. Aina kun rakastun, suutelet persettäni, nielet kuseni. Pissaa ja paskaa. Pissaa ja paskaa. Kiitos. Oi. Ei tää nyt ihan oikeesti pahan näköinen paikka ollut, että tätä ihmetellä mitä se Teodorokke itkee, kun tää on siistiä. Tää olis huima, tää kovin korkeet on siitä hyvä. Joo, ei, joo, heippa. Ja lähettä pois.